Ja hei päivä kaikki, täästä Lesbos3 tänne tänne Eurotruck Simulator 2. Nyt mä teen nyt tän videon, koska tänne niin mun piti tehdä kaksi vähän erikoisempaa videoa, mutta ne ei kumpikaan peli ei ollut semmonen, että mä olisin voinut tehdä sit videoa tai sitten ne ei toiminut. Niin mä nyt päätin, että me sitten jatketaan tätä, koska mä haluaisin tänään kuitenkin tehdä jotain videoita. Joo, eli viimeksi viimeksi oli se matka sinne Ranskaan ja mä ajattelin siitä hieno väri meidän autoomme. Joo, kyllä. Ja sitten siitä vaan, meidän piti katsoa se meidän yrityksen hallinta nopeasti vielä, että tarkastaa kuljettajia, että onko se hoitanut se meidän Brian. Sehän tuottaa jo paljon enemmän kuin se on normaalisti tuottanutkaan. Joo, sehän on hyvä vaan asia. Joo, no niin, siitä vaan sitten ajaa ja ei muuta kuin matkaan hopea. No niin. Mä ajattelin, että tänään jatketaan taas sinne eteenpäin. Mitä ottaa tästä tämä työtarjoushomma. Minikäs aina menee kyllä ihan väärin paikkoihin. Mä en haluaisi yhtään tonne päin kyllä nyt lähteä ajamaan. Koska mehän sieltä tietysti tultiin. Katsotaas, jos meillä oiskaan kartta. Katsotaan sitä kartalta, että töitä. Siitä. Niin me haluttaisiin, että se menisi Genevestä, no niin. Lyoniin. Dioniin. Ilotulitteita Dioniin tai Zyrihin. Okei. Otetaan toi Dioniin ilotulitteita. Se lähtee Stokesilta. Eiku Bosmanilta, joo. Okei. Eli ei siinä varmaan ota se. Mennään sinne Dioniin tänään. Kyllä. No. Ja siitä vaan sitten matkaan. Pistetään vallot. Eiku taas on feilaan nämä kaikki rekkaa ensinnäkin. Ai. Me spavnattiin tänne tosta noin vaan. Otiks mä... Tää ei ole meidän oma rekka. Voi... Elämä. No, hoidetaan tämä sitten. Hoidetaan tämä homma sitten. Me nyt kyllä... Tää nyt feilas tämä... Vähän... Niinku... Sanotaanko näin, että... Meni vähän poskelleen tämä nyt... Tämä meidän yrityksemme, mutta... Ei voi mitään. Mun piti kyllä outoa, koska mä ajattelin, että mä oon saatu itse hakea tämä. Ei me muutenkin Genevessä olla nyt vielä. Ollaan. Onko se meidän rekka sitten siellä toisessa paikassa? Pystytään me vaihtamaan rekkaa tässä. Eikö se ole siistiä, että me pystytään vaihtamaan rekkaa? Missä se on? Trade-auksilla, kun se oli se meidän rekka? Vai Stokesilla? Mulla on vähän nuha, kuten kuulette, niin tänne niin. Ei kai se haittaa hirveästi, toivottavasti ei, mutta niinku... Mä en nyt haluaisi tällä niinku... Tällä rekalla nyt lähteä kyllä... Missä se meidän rekka on? Se meidän oma rekka! No, ajetaan tämä sitten ihan sama, ei... Ärsyttää. Mä oon sellaisella omalla rekalla ja... Kai se meidän rekka sitten spavnaa sinne... Sinne Dioniin, minne me ollaan aivassa. Koska... On kolari oikeesti. Se hipas vaan. No niin, no nyt. Toi olisi ehkä ollut kolari. Niin mut, no älä nyt. Voi. Kattokaa nyt tota. Ei viitti yhtään siirtyä, kun tuli kolari. Siis oikeesti nyt. Hei tyyppi, mulla olisi vähän kiire. Noni. Kattokaa, siinä meni keltaiset valot. Kiitos, kun teit tämän. No ajetaan tosta. No oikeesti. Ei punaistia päin aiemmista saa noin paljon sakkoa. Nyt ei mene mikään hyvin. Siis... Taas sakkoja kolalit heti alkuun. Mä naisia kävelee siellä kadulla, menossa hotelliin näköjään. Siis niinku ei tässä mitään järkeä. Mä klikkasin sitä, että ota se... Että aseta GPS-kohteeksi sitten se aloitti homma. Vai painoinko mä vahingossa sitä, että aloita homma? Voi... No... Mä ajattelin, että mä oon saatu vaihtaa rekkaa tai jotain, mutta... Ei näköjään sitten.
No joo. Hei, niin, mitä sä ootte mieltä? Haluatteko te, niin, kertokaa tosiaan tässä kommentissa, tämän videon kommentissa, että niin, mitä te haluatte mun tekevän, niin kuin, tai siis, että minne päin te haluatte, mä ajan noissa seuraavissa Eurotask-videoissa sitten. Iltana niin, mitä sä ootte mieltä, jos mä käyttäisin pientä rahatsiittiä? Millä saisi sanoa, niin vähän enemmän rahaa, tai siis niinku, että pystyttäisiin ostaa pari, vaikka se yksi rekka, tai se, että käytäisiin rahat siittiin, että pystyttäisiin tuota, niin toi 100 tonnia ottaa rahaa, että ostaa yksi rekka lisää, ja sitten voitaisiin palkata sille kuljettajia, sitten saisi sitten kaksi kuljettajia, mitä sä olette mieltä, että me vaikka leikisti voitaisiin Lotossa tai jotain tämmöistä, koska jos me tässä jotain ajelemme, niin me ei saada ikinä tätä valmista sarjaa. Mutta siis kyllä se mullekin käy molemmat, mutta niin kertokaa teidän mielipiteen. Ajatais, toi on nyt vähän vaarallista kyllä kaahaamista tälleen, mutta hei, meillä on kiire. Meillä on tunti, ei kun 150 kilsaa matkaa jäljellä vielä. Oi, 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 nyt kyllä menee vähän väärällä kaistalla. Tulee nyt mies vastaan, auto vastaan. Kertaanko vaihtaa kaistaa? Ei, väärä suunta ei ollut. Tai ihan kuin Need for Speed ajaa, niin hullu nopeeta. Oi, oi, kun vähän kosahti. Ei voi mitään. Noin, aha, no mennäänkö sieltä kautta sitten, oi oi oi, nyt on vähän vaarallista kyllä, hui hui hui, kun on Rampage nyt mulla päällä. Me ajetaan, vedetään tää matka hirveen nopeasti, me ollaan ajettu jo paljon 50 kilsaa, ollaanko me niin paljon ajettu jo, huhuhuh. Toivottavasti meillä on, ei ole vauhdiltakaan vielä rekossa yhtään, no sehän on ihme, mutta sano nyt please, että se ne tuo sen mun oman rekan tonne Dioniin sitten. Koska mä en nyt yhtään viittis, sitä niinku tulla hakemaan täältä sitä rekkaa. Tai jotenkin matkata ja aloittaa uudestaan tätä Genevestä tai jotain muuta. Koska se ei olisi niinku, se on vaan niinku ajan tuhlausta oikeastaan. Mä en tiennyt, että ottaa tämmösen keikan, mutta ei voi nyt mitään tämän. Tää on ujujujujuj, pystyykö sä ajaa? Please sano, että pystyy ajaa. Ujujujujuj, vähän kosahtelee, mutta ei voi mitään. No, mä en kerran jarruttaa tossa millään. Näin tullaan täältä, näin tiedettäkäs. No, otti vähän vauhdia ilotulitteet, mutta ne ilotulitteetkin räjähtää siellä joka tapauksessa, niin on sillä väli, että kuinka paljon niillä on vauhdia. Joka tapauksessa räjähtää, niin ja sitten niin ostetaan sen takia, että niitä pystyy tuhota. Niin, eikö se voisi olla valmis tuhottu, niin ei tarvitse kuluttaa niitä rahoja, niin eikö niihin vai mitä? No, rekka on 5% vauhdia, se ei ole ihan kiva. Miten me mennään näin kovaa vaunun kanssa? Onko tämä Polaris näin hyvä rekka, että vetää näin kovaa. Vetäis vähän uhkarohkeella meininkiä tosta ohi. Oi, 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 kun nyt oi, mennään nyt vähän ympäri around the world. Ei pitänyt kyllä tolleen tehdä, mutta hei. Ei vaan mitään. Mä haluan vähän tää vähän aina välillä tylsää ajattelua, vaan tälleen ihan normaalisti ajalla, niin pitää vähän tehdä jotain, aina välillä jotain stuntteja täällä. Mä ajattelin, että mä taas tänään yrittää sitä barrel rollia, tynnyri kierrätti semmoisesta moottoritien semmoisesta kaiteesta. Että eikö se olisi ihan hyvä idea? Mä viitin sitä, tässä muuten aukisi hyvä tilaisuus nyt tonne niin, tällä rekalta kaikki stunttia, kun tehdään meidän oma rekka, niin voidaan runnoa tätä miten halutaan. Joo, ei, nyt vähän latua nyt, mä oon tuu, I'm coming through! Oi, oi, vähän osu siitä, meni tässä kyltti, kolmio meni. Älä nyt tule eteen, hei, mies, trameri, rekka, mies, niin nyt vähän sitä niinku kohteita, muitakin herroja kohta. Täällä on muitakin ihmisiä, pitää muistaa, että täällä on muitakin ihmisiä olemassa. No ei aina välillä näytä muistavaa. Tuleekohan muuten se uusi päivityskohta, missä noin vähän fiksumpia, noin. Tiedätkö ne autot? Koska se olisi ihan kivaa. Päivitykset on aina kivoa, niistä tulee aina kaikkea hienoa niinku tämmöstä staffia mukana, mikä aina hyödyttää aika useinkin. Tai tuo paljon niinku lisää sisältöä siihen peliin. Joo. Mutta ei sitten mitään muuta. Hei, meillä on enää 100 saa jäljellä tätä matkaa. Ja aha, se tulee autorekka haluaa hirveästi ohi. Se tulee hirveätä vauhtia, mutta ei me päästä sitä ohi tonne, niin. No onpas nyt jyrkkä mutka. Tässä oli tosi kyltti, että jyrkkä mutka. Hirveä jyrkkä, tämmönen niinku ehkä 20 astetta. Ei ku, siis miten mä sekoin, 120. Eiks jyrkkä mutka pitää kääntyä vähintään 90.
astetta tai... Hei, tuolla on tulli. Tuolla olisi tulli, mutta tämän, niin... Ei me kyllä tulliin nyt varmaan haluta mennä, vai käydäänkö me tuolla toisessa maassa vähän vierailemassa? En mä tiedä, mistä me saatiin rahaa? Eikö me ollut 35 tonnia, kun me tultiin? Vai hoitiko se Brian nyt, että on hommia siellä? Se Brianhan saattoi hoitaa jotain hommia. Ei siellä ole viestejä ainakaan tullut, mutta... Siellä ohittaa muuten, katsokaa. Tuolla kaukana näkyy, että joku ohittaa. Rekkaa. Mm. Me käytäis vähän tuolla pellolla hakemassa pari pottua isomummolle tuota tuliaisiksi. Mitä sanotte? No, en mä kyllä tiedä viittiiks tuon noin kuhmuselle pellolle. Me jäädään sinne jummiin vielä. Jummiammi. Pidetäis tosta ohi. Oi, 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 kun nyt on vähän vaarallista täällä ilokytellä, sitten vähän mennään kaatua mulla. Voisitte nähnyt kaikki ne kerrat, mitä mä tein video ulkopuolella. Mä aina pikkasen feilailin, kaatua melkein joka kerralla toi rekka kyljelleen melkein ja kaikkea tällaista. Siinä on noita levyjä tossa edellä mennessä rekassa. Taasko toi raja tässä? Oho, Dion. Eikö se on ranskaa kuitenkin? Ja Lyonkin on ranskaa. Onks Lyoni niin tarvitsee jonkun tulli? Mä en tiedä. Tää on vähän outoa. Vedetäänpäs tästä ohi väärältä puolelta nyt kyllä menee, mutta mä en vitti tuota uhrata sitä, että tulee vastaan oleva auton kanssa kolari. Moi moi! Aho! Ai se tuli... Jahas, no niin. Ei voi mitään. Se on rekka menee pari 11% varoja, ei se edes paljon oo. Niin, ei se oo paljon. Kyllä kuka tahansa nikkaroi vaikka TV:tä katsellessa sen 11% tuosta rekasta sitten. Tää on hyvä, että meitä tätä itse maksaa, koska tää tulisi taas hirveen kalliiksi ja mä en saa tästä keikasta yhtään mania. Niin kun silleen periaatteessa, että jos se kuluu aina se raha siihen korjaamiseen, niin tuoda niin... Mutta ehkä oppii vähän aiemmin paremmin tai sitten tekemään vähemmän noita tommosia virheitä, tommosia kaikki stuntteja. Mutta sitten tässä videossa tulisi tosi tylsi, jos mä tekisin kaikki hienoja stuntteja. Tosi jos mä onnistuisin niissä tunteissa, niin sitten se olisi jo hyvä. Mutta ne ei aina onnistu. Tämä ei kuitenkaan ole mikään niin iso speedi, että tippuu 10 000 kilometristä ja renkaita ja ei tapahdu mitään. Nyt on kyllä kuolleessa kulmassa, tästä ei näy mitään. Oi, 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 nyt kaatuu! Oi, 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 vähän mentiin sitä kyltin läpi, mutta ai, se oli siellä. No, vedetään täältä vähän kiertoreitillä. Väärä suunta, ei ole väärä suunta. Punainen valo, väärä suunta, punaisen päälle. Hei, elämä on life ja elämässä tehdään virheitä ja lifeissakin tehdään virheitä, ne on sama asia, jos ette sattunut tietämään. Sinne meni taas 700, oltais voitu käyttää se mamman synttärilahjoihin, mutta nyt meni tohon, ei voi mitään. Ei saa nyt mamma synttärilahjoista, mutta ei voi mehtää. Ujui, kun meni läheltä tuota. Mutta me kyllä vedetään, kyllähän me nyt tuohon saadaan. Eikö saadakin? Me saatiin viimeksi, muistatteko? Me saatiin se niin hyvin, että ne kaikki muutkin oikein väistyi meidän tieltä, kun ne näki, kuinka hyviä rekkakuskeja me ollaan. Pistäpäs tohon. Katsokas näin. Ja sitten vedetään siis tähän eteenpäin. Sitten vedetään ulos, näin. Siinä on trukki. Voisi ottaa yhden trukin tuosta kotiin tuliaisiksi. Mä otan hirveesti tän tuliaisia vahingossa mukaan. Mä otin viimeksi se auto sinne lahjaksi sille työnantajalle, kun oli antanut sen työn, niin se oli niinku lahja, sitten vasta lahja sille. Niin. Se on varmaan tosi... Se lähetti mulle eilen sähköpostiin, että hän oli tosi todella hyvä lahja oli, että kelpas kun. Se jätetään siihen. Eikö se nyt oo muka perillä? No ei sitten näkään. Mutta hei, tämähän toimii näin hyvin. Mä en olekaan ajatellut ikinä, että tämän pystyy vetämään näinkin. Tämähän on paljon helpompaa näin vetää. Tästä tulee uusi taktiikka. Tämä on mullistava taktiikka. Kuka ei ole aikaisemmin keksinyt, että tämän pystyy irrotaan ton perävaunun ja sitten vetä sen tosta. Eikö se mukaan nyt ole? On se. Annapas nyt se vähän. Anna se nyt vähän. Please. Give it to me. Give it. Take it out. Noin. Oh. Ja sitten... Kattokaas, kun menee hyvin. Noin. Ja sitten vedetään suoraksi se. Ja jaha. Okay. Ja vedetään tuonne suoraksi. Näin.
Ja kyllä se tästä kattokaas menee. Mänö. Mänö. Katsotaan toisesta peilistä. Noin. Ja se on siinä. Näin. Done. Hyvää työtä. Oi kiitos. Kiitos. Se tuli vaan vaurioboonusta vaan 600. Melkein 4 tonnia rahaa. Se on hyvä asia. Noin. Jatka. Aha, no niin. Miten on 39 tonnia rahaa? Katsotaan aja ja please sano, että me ollaan täällä Dionissa. Sano, että ei olla Genevessä. Ei, me ollaan Genevessä. Voi vitsi, tää jäi tähän pihalle tämä rekka. Voihan pökäle. No. Vedenpäs toinen keikka tästä nyt sitten perään vielä, koska tänä niin huomasikin, että tästä tulikin aika yllättävän lyhyt video. Tänä niin paljonko se tämä on, odotakas hetki. Tää on vaan vaan 20 minsaa, niin tänä niin pistetäänpäs tästä toinen keikka sitten vielä. Sanopas, että täällä olisi joku hyvä keikka. Lyon. No mennään Lyoniin kaivureita viemään. Vai autonosia Dionia uudestaan. Jos vertaisi jotain eri reittiä. Onko täällä... No ei siis tässä 5 tonnia, otetaan toi. Otetaan toi tosta noin vaan nopeasti. Perävaunus on valmiina siinä. Vedetään jotain eri reittejä sinne Dioniin, koska toi sama reitti on vähän tylsä vetää uudestaan. Katsotaan, jos me pystyttäisiin vetämään sieltä niin Kartanderos sieltä esille. Ja jos me lähdetään niin kuin tänne päin, me voitaisiin vetää niin kuin täältä Lyonin kautta. Käydäänpäs ajamassa tuolta Lyonin kautta se. Joo, hei, käydään tuolta Lyonin kautta ajamassa. Koska sitten löydetään se Lyoni siitä nopeasti. Ja sitten mennään tuonne Dioniin. Joo. Joo, hyvä. Eli siitä vaan sitten, nyt vaan nopeasti sitten ajellaan ton, mikä se vaunu siellä olikaan, miten siinä oli auton osia, niin ei kyllä taida ehjänä mennä perille tämäkään lasti, mutta noin se on siinä. No kiitos. Ja sitten siitä vaan lähetään. Aha, ja nyt sitten pitää vähän peruutella. Oi, kun hyvin menee. Ja sitten käännetään rattia. Ja minnekäs päin meidän piti lähteäkään. Pystytään pistää semmoisen niinku kohdan, että minne haluaa ajaa. Ei. Mutta jos me lähdetään niinku nyt, hei, en mä nyt näin halunnut mennä. Mä sitten spedelin tän kartan kanssa. Jos me lähdetään tuosta ulos, me lähdetään vasemmalle tuolta. Okei. Ja selvä. Eli vasemmalle ja sieltä selvä. Nyt mä ymmärsin. Eli siitä vasta lähtee. Me kerätään vetää tästä vielä toinen keikka ihan mallikkaasti. Niin, ui, osu. En mä huomannut, että se tulee auto. Ei mua voi syyttää tosta. No anteeksi nyt. Eikä no hyvä lähti matkaan. Hyvä. Ai se tulee auto taas. No hei. Se on vaan 2% vaurioisi meidän uudessa maalipinnassa. Mua vähän harmittaa nyt ihan kamalasti, kun mun tulee oikein kyynel silmään. Ei nyt, älä nyt tule eteen! Herra mies! Ihminen! Me vedetään täältä kautta taas, niin ei tule sitä punainen valoriketta. No, ahaa, se olisi pitänyt siitä mennä jo. No en mä voi tommosia tietää. Miksi mun pitäisi tietää tommosia? Kertokaa mulle, miksi mun pitäisi tietää, että tossa pitää mennä? Mä en, mulla on tuo kartta, niin ehkä siitä voisin. Oi, kun meni taas läheltä, ettei tullut polaria. No niin, siellä on turistibussi, siellä on kyllä nyt tällä kertaa paljon turisteja kyydissä. Peräti YKK, Nevi, 6, 8, 9, varmaan 10 turistia. Joo. Noissa näkee harvoin aika paljon turisteja, mutta se on ihan kiva, että ne on eri paikoista noista busseista siis tulee turistit aina. Koska tänne niin, en mä tiedä. Joo. No tässä nyt tuli hei muuten sitten 2 gigan extra video. Pidetäänpäs tämä 2 gigan extra video nyt sen kunnes, kun eilen tuli 50 tilaajaa täyteen, niin tänne, niin olkoon tämä Eurotruck-video nyt sitten sen kunniaksi. Mä en, niin kuin, en yhtään ajatellut, että tästä tulee varmaan taas puoli tuntia pitkä video, mutta ei voi mitään. En mä halua sinne päin mennä edelleenkään, kun mä haluan mennä tänne, mä haluan mennä omia reittejäni. Unohdin just muuten äsken sen, että tullaanko me oikein se aikaan perille sitten. No sitten se on vähän myöhässä. Ei se nyt auton osia tarvitse niin nopeasti perille päästä. No se vähän otti nyt kaatu siitä tässä kyltti, mutta se nyt. Niitähän nyt kaatuilee aina meidän reissuillamme.
Tästä näin. Näin. Ja sitten tänne. Nyt meidän pitää seurata. Ei mä nyt toiseen suuntaan lähde tästä. Mä haluan mennä omia reittejä, niin kuin mä sanoin. Outo mies. Tuo navigaattori. Eli siis jos me vedetään tonne. Me vedetään tuolta kautta semmoinen pieni tonne, niin pieni ekstra kilometrejä tulee siitä, mutta ei voi mitään. Se menee tuossa aika rattoisesti tuo muutama sata kille saa siinä ylimääräistä. Meidän pitää olla vasta 11 perillä, tai puoli 12. Että kyllähän me nyt ihan hyvin keretään varmaan. Jos... No, kyllä. Ehkä pari tuntia tullaan myöhässä, mutta hei, ei sillä voi mitään. Se on aina tosi, niin kuin mä sanoin, että ei niitä autonomisia tarvitse niin nopeasti. Ne voi aina vähän myöhässä. Mä en tajua, miksi pitää saman päivän aikana tulla auton osat perille. Mutta saatan saada vähän vähemmän rahaa sitten tulla myöhässä, mutta... Ainakin ollaan löydetty tää Lyon sitten. Ja Lyonissa on olympiiko lyönnäistiminen futisjoukkuekin, ja joka on oikein hyvä joukkue, että niin tuossa Ligue 1 pelaa ihan hyvää peliä. Toivottavasti, toivottavasti me päästään ajoissa peliin, koska se olisi harmi, jos me myöhästyttäisi. Mutta se nyt on me aika paljon muutakin kaikkea, mikä on harmi. Niin kuin esimerkiksi pystytäänkö me vetämään tosta niin kuin peukalo kylille? Näin, kato. Vedäs tästä. Hei! Ei! Voi jumala. Ilmaseinäkö siellä nyt sitten oli? Kiva tietää. Siitä tuli sitten vaurioki ihan mukavasti. 17% vaurio. Me ei saada tätä kyllä millään korvattua tätä vaurio. Mä ajattelin, että siitä olisi päässyt niinku se peukalokyydellisen. Toinen olisi avannut ja olisi tullut siitä vaan hirveätä vauhtia perässä, mutta ei, ei. Ilmaseinä. Ilmaseinä on pelien syöpää. Ilmaseinät on se, mikä on syöpää. Oikeesti. Meidän pitää varmaan tämäkin rekka nyt sitten taas korjata ja meidän menee sitten taas enemmän kuin tuo, paljon me saadaankaan tästä. 5 tonnia, niin varmaan menee enemmän kuin se väärä raha. 9 tonnia varmaan menee enemmän. Molemmat tämän päivän tuotut siihen, varsinkin kun perävaunussakin on vaurioa vielä. Ei hyvä. Mutta siinä on... Joo, Wifin kuvia oli siinä. Me kyltissä, mutta nyt harmittaa toi kolari ihan pikkasen, koska... Tää on niin hieno auto, mä en pitäis koko ajan korjata tätä. Tää on ihan niinku... Tässä ei kohta yhtään alkuperäistä osaa enää tässä meidän autossa, kun mä oon koko ajan korjailtu tätä. No, Se menee siinä mukana ihan hyvin. Joo. Mutta ihan hienoja maisemia täällä Ranskassa on. Siis, nää ei ole ihan mun mielestä, nää ei niinku ihan samanlaisia ole kuitenkaan kuin tuolla Saksassa. Täällä on ihan tämmösi, noin vuoretkin on kivoja, ne on varmaan joku... Katsokaa kun isoja vuori tossa muuten. Mihin pitää ajaa? Tännekö? Pitikö tänne ajaa? Sano nyt, että tänne piti ajaa. No hyvä, ihan jos tänne pitikin ajaa, jes. Jes, jes. Sitten mennään Lyoniin ja pystyykö tuossa niinku F1, ei käytä tässä, ei ku ajaa, okei, okay. No se on vaan tommonen, selvä. No mennään vuoren sisään, hei se on hienoa. Sieltä tulee taas yksi tullikin kohta. Joo. Kyllä me varmaan pikkasen myöhässä tullaan, mutta ei se haittaa, että tullaan myöhässä, koska tää on niin... Niin. Mä toistan koko ajan, että mä sanon koko ajan, että ei se haittaa, että tullaan myöhässä. Mä yritän itselleni sitä niin kuin sanoa itselleni, että ei me tulla myöhässä, vaikka me oikeesti tullaan. Ai, tää oli yksikaistainen... tää oli yksipuoleinen tie. Mä en tiennytkään, Ai, se vetää tolleen ovelle, toi on niinku... Oi, ku hieno! Tollasta mä en nähnytkään tässä pelissä vielä, että se oikeesti vetää tolleen ton. Koska tonne niin... yleensä se ei mitään semmosia erikoisia hommia. Yleensä se on vaan aina, että mikään ei oo niinku remontissa. Toi oli aika hyvä, että se vetää tuossa tolleen toisella kaistalla. Vitsi kun en ois huomaa sitä autoa, jos tuu taas kolari oltais ollut siinä. That would be it. Mut hei,
Toi sanoo, että saapumisaika 006, mutta se ei osaa aavistaa sitä, että se niinku sanoo, että jos me mennään taaksepäin, jos me lähdetään takaisinpäin nyt menemään, niin sitten mä olisin toki myöhässä, mutta me mennään tuosta Lyonin kautta, aha, nyt se vaihtoikin tuon reitin, no niin, nyt se vaihtoikin tosta menemään sen, että kartta, niin, eli se vaihtoi sen, että mentäisiin tosta, mutta kun mä haluan käydä tuolla Lyonissa. Ei tule nyt niin paljon, tuossa on joku pikkutie. Tässä on, mennään tätä moottoritietä, tuossa Lyonista käydään läpi ja tonne Dionistrioon. Ei me mitään kannata tätä totella tätä meidän navigaattoria, se on ihan tuhma. Tyhmä siis. Me tullaan puoli tuntia myöhässä perille, mutta niin, sit ehkä paljonkaan sit menettääkään rahaa, sit menettää varmaan. Menettäisikö ihan siitä, se myöhässä on, se ei ole hirveän iso, ehkä 500. Ja sitten pystytään mennä korjattorekka ja nukkumaan ja sitten tuonne niin huomenna jatkaa, tai siis ensi kerralla sitten voi tehdä tätä. Nyt ei muuten tehdä, siis ensi kerralla kun tehdään tätä Eurotrackia, niin sitten jatketaan sitten. Nyt ei tehdä tätä virhettä, että me vedetään tosta, koska siinä on ilmaseinä. Se on vähän tyhmä. Mun mielestä siinä on ilmaseinä. Musta pitäisi pystyä pääsemään, mutta sitten tulisi joku sakko, että ajoit niin kun toi puomi ei ollut auki ja tai jotain tällaista. Aha! Hei! Täällä rupes sataa vettä! Yes. Ja yökeikka, kuten vesisäde, silloin kerran oli hieno, mutta mä menin nukkumaan niitä, niin se loppui se vesisäde, ja se oli vähän ärsyttävä. Ja sitten me oltiin myöhässä silloinkin. Mutta niin, ei sitäkään tullut sitä, muistatteko silloin? Niin sit tullut sitä paljon sitä myöhästymisbonusta, tai siis myöhästymisrangaistusta. Eihän sitä tullut ollenkaan. Eihän sitä tullut yhtään. Mä nyt yritän tässä vain itselleni uskotella sen, että ei sit tuu mitään, koska mä haluaisin vaan niinku pärjätä tässä pelissä hyvin, että mitä sanotte, että jos me pistetään se rahat siitti, että saataisiin se yksi uusi rekka tai maksettu tuo laina vaikka pois tai jotain. Niin, voitaisiin voittaa vähän lotossa pikkasen. Mutta kertokaa, mä en tee sitä ilman, että se tulee hyväksynnä sille. Nyt on kyllä vähän vaarallista pikkutietä. Tää nyt osuu seinään ja 37% vaurio. Siihen meni meidän rekka nyt. Voi voi voi, ja sitten tuli varmaan käy korjaamolla heti. Tää on meidän oma rekka, vitsi me tuhottiin tämä ihan pirstaloiksi. Sano nyt, että tää kulkee vielä. Musta tuntuu, että meidän on pakko ottaa se laina, tai siis pakko ottaa se cheatti käyttöön, että me saadaan maksettua tämä rekka. Mut hei, kertokaa jos se kelpaa teille. Me otetaan se vaikka se 500 tonnin rahacheatti. Että päästäis vähän niinku kuiville vesille. Ja tällä niin. Niin tällä niin kun nyt tuli tästä kolarikin, niin. Niin. Päästäis, ettei tarvitsisi niitä moottoritoimintahäiriöitä, voi ei. Sano nyt, ettei tää oo ihan romuna tää auto. Eiks tää nyt mukaan lähde? Kuinka kauan kestää punaiset valot? Kertokaa nyt. Nyt se on kieltäni ja vihreän ohi. Näin tosta peilin heijastuksesta tuohon mini etupäähän. Mut hei, nyt ollaan Lyonkin löydetty. Voisko tää korjaamaan sen tuolla noin kaukana ehkä. Mutta sinnitteleekö tämä auto sinne asti? Sinne Gioni asti? Eipä se selvittele kyllä varmaan. Vedetäänpäs tästä nyt tonne. Käydään tuolla korjaamolla nopeasti ja toivotaan, että se kestää hirveän kauan. Päästäis matkaa jatkamaan mahdollisimman nopeasti. Mennään sinne. Ne kai korjaa ton auton niin ihan sekunnissa. Ne on jotain maagikkoja. Mulla on rekrytointitoimisto. Ne eipä tarvitse enempää niitä rekrytointitoimistoja. Renault-kauppias. No se on. Jopas nyt on punaisia valoja. Nyt kun meillä olisi kiire, niin silloin sitten on punaisia valoja. Mutta sitten kun ei ole kiire, niin sitten on vihreitä kaikki tänne. 38. Nyt ei ole enää mitään väliä, vaan mitäkin. Eiks nyt mä odota tosta mukaan oikeesti? No niin. Voisiko tää nyt vaihtua? Please. Nyt. Please. No. Vaihdu. Vaihdu, please. Nyt. Mä rukoilen ja kiitos. Yes. Siitä vaan sitten mennään ja käydään korjaamaan nopeasti. Toivotaan, että siinä kuvaa aikaa yhtään. Sitten me ollaan Lirissä, jos tonne niin
Sitten ollaan livissä, jos tonne, niin siinä kuluu 10 vuotta. Toivotaan nyt parasta. Noin. Rekkohuolto ja korjauksia. Ja paljon se maksaa 18 tonnia. No se on pakko. Pakko kyllä ottaa. No, noin. Ai, tää kirpasee ihan hirveesti. Ei kulunut aikaa edes yhtään. Eli, nää, ei sillä tavalla. Ei sillä tavalla. Aina kun ei korjaa tota perävaunu, se on ärsyttävää. No, tää nyt on tämmöstä. Tästä ei saada kyllä yhtään rahaa tästä keikasta. Nyt, mutta kunhan päästäisi siis perille, niin mä olisin onnellinen. Eikä tulisi vaikka vauriota. Hei, joo. Nyt on vaan niin mahdollisimman nopeasti perille kuin mahdollista. Vedetään tosta nyt vähän uhkarohkeasti tällä tavalla näin. Koska meillä on kiire. Noin, ei tullut lasimalla päästä, eikä väärällä ole hyvä. Joo, sitten tästä vaan eteenpäin. Onpas tää nyt ollut monipuoleinen päivä tänään taas. Meillä, jo mikäs talo tämä on? Hullu hieno talo tässä, ajetaan täältä ali. Oi kun nätti. Ui. Hei, me voitais varmaan sitten noin valotkin päälle, että tuu sitä valoikettä sitten taas. Noin. Hyvä. Mä oon nyt 2 tunnin päästä perillä. Ei, mulla on ihan aikataulussa periaatteessa perillä. Joka on hyvä asia. Koska että ei tulla sitten myöhästymisrangaistusta ainakaan. Mutta tota, vauriorangaistus kyllä tulee 1 000 000 euroa. En mä nyt tiedä, että se rupee silleen kallistumaan siinä yhdessä kohtaa taas. No. Hei. Tää on feilailua tää koko sarja täynnä ollu jo. Niin olkoon sitten vaan ihan jatkossakin. Joo. Tästä tuli nyt aika pitkä video, mutta hei. Ei tehdä sitä vaikka ensi viikolla. Koska tässä tuli 2 keikkaa jo kerrallaan, niin sitten lisäätä vähän ekstraa sitten. Ja se on se 50 tilaajan spesiaali sitten. Kiitos tosiaan siitä 50 tilaajasta. Se on aivan mahtavaa, että kanava kasvaa. Ja kertokaa tosiaan kavereille, että levittetään sitä Espoorokulma sanomaa toki. Ja niin edelleen. Ja kertokaa mulle kavereillekin, että se on se Facebook ja Twitterkin sen Espoorokulma. Joo. Tää vaan kuulostaa tämmöseltä, että on niinku rukoilen teiltä niitä. Mä kehotan teille, että te käytte katsomassa ne, koska niihin kuitenkin käytetty vaivaa ja aikaa niihin sivuihin. Niin ihan kiva, että joku edes niinku tsekkaisi. Joo, onhan niitä tsekattukin muutama kerran jo, mutta ei kuitenkaan kaikki. Mutta tosiaan ymmärrän sen, että kaikille ei välttämättä ole Facebookia tai Twitteriä, niin ette pysty ruveta seuraamaan tai tykkää siellä. Mutta jos teillä on, niin voitte käydä ihmeessä seuraamassa ja tykkäämässä, jos haluatte. Facebookissa ja Twitterissä. Joo. Tää varmaan... Mulla on siisti, jos tää niinku tämä sadekelillä tää tie muuttuisi semmoiseksi niinku tosi liukkaaksi. Tää on semmoisia isoja lammikoita. Ja sitten niinku pitäisi ajaa hirveen hiljaa ja varovaisesti. Ja joku vuoristotie, semmoinen pikkutie yksikaistainen, joku ei aitoja. Niin se vielä liukas ja talvella vaikka. Niin se olisi niinku aivan extreme. Voisi olla semmoinen extreme tota noin, missions lisäosa tähän peliin. Missä olisi niinku kaikenlaisia tommosia niinku pikkusilla vuoristoteillä ajettais talvella jäi sille teillä. Se olisi siistiä oikeesti. Siinä olisi niinku intensiivisyyttä peliä. Se olisi peli jo, eikä mikään vaan simulaattori. Mutta siitä on, pidä lippu tallessa. Tuossa sanotaan, että pidä lippu tallessa. Mä mietin, pystyykö se jotenkin hukata sen lipun. Pystyykö se esimerkiksi vahingossa repiä jotain. Musta se joku inventori, joku kokeillaan i. Ja sitten vaihtaa tuolla mittarissa hommaa. Ai niin, mutta meillä on toi bensakin. En muistanut sitä bensaa ollenkaan, että tässä tosiaan toi bensakin voi loppua. Miten sitten käy, jos loppuu bensa? Kertokaa joku, jos olette pelannut tätä peliä, niin jos loppuu bensa, niin viet saman paikalle, niin joudut soittaa jonkun huoltopalvelun vai spawnaatsa vaan jonnekin bensaa semmoinen tai jotain. Niinku, musta olisi kiva tietää, että kun mä en viitsi kokeilla kuitenkaan, koska tämän, niin siitä voi tulla jotain rangaistusta tai jotain semmoista, joka taas ei ole kivaa.
Joo. Katsotaan paljon meillä on vielä matkaa. 120 killa saa, mutta paljonkas. Mä laitsin joko. Okay. Käytiin vähän pikku tonne niin lenksu täällä. Lenksu käytiin täällä, mutta me ollaan ihan kohta muuten perillä. 100 killsaa ei ole tässä pelissä kovin pitkä. 100 killsaa ehkä 5 minuuttia tai 10 minuuttia tässä pelissä vaan. Joo. No. No niin. Mutta sitten vaan painetaan kaasupohjaa ja mahdollisimman nopeasti perille. Tunti 36 on siis aikaa niin kun ollaan perillä, niin joo. No niin. Mut hei, ihan hyvä. Joo. Mutta tonne niin tosiaan mä en kertonut mitä pelejä mä yritin. Mä yritin tätä Kerbal Space Programia kokeilla saamaan demoa toimimaan. Mutta sekään ei jostain syystä toiminut. Siis mä oon lähtenyt käyntiin se koko ohjelma. Sitten mä yritin Farming Simulator demossa tehdä jotain niinku tämmöstä testailua. Sekään ei toiminut. Tai siis siinä ei niinku se oli sen verran tyylisä peli, että siis, siinä ei ollut mitään tapahtunut. Siinä ei pystynyt tehdä mitään, siinä ei pysty käyttämään mitään siinä Farming Simulatorin ominaisuuksia siinä demossa. Niin mä en siksi viitsinyt tehdä video. Mä päätin sitten tähän tämän Euro Truck Simulatorin. Koska tämäkin on vähän tämmöinen simulaattori homma. Ja tosiaan niin kuin mä sanoin, että mä rupean tästä lähteä maanantaisin keskiviikkoisen tiistai aamuksi tekemään niitä videoita. Niin ei tule enää torstaisin sitten mitään, koska mulla on tuota niin lukujärjestys sanoo, että ei pysty. Hei, tässä on nyt tämä liittymä, minkä jälkeen on vielä yksi liittymä ja sitten ollaan perillä. Ja kattokas nyt on enää 60 kilsaa jäljellä. Tämä menee hirveän nopeasti tämä viimeinen 100 kilsaa jotenkin mun mielestä. Liian nopeasti. On kai siinä joku, että mitä pidemmin matka on, niin sitä niin kuin kauemmin se kestää. Tai silleen, niin kuin, että se matka on tietyn pituinen ja se niin kuin on... No, tiethän on kaikki samanpituisia, mutta onko toi matka jotenkin, niin meneekö se nopeammin tai jotenkin, niin kuin, en mä tiedä, miten se menee. Tai että, musta olisi kiva tietää, että kuinka monta kilsaa tässä pelissä on niin kuin oikea kilsa. Että oikean pituinen kilsa, niin vaikka rekan pituuksia, niin kuinka paljon se vastaa niin kuin tämän pelissä olevaa mittaa sitä oikeassa elämää. Koska tää on selvästi tietty paljon niinku pienempi kuin oikein, koska eihän tässä olisi mitään järkeä, jos taisi oikein pituinen. Niin sitten tässä niinku, sä oikeesti ajaisit ton 3 tuntia tätä yhtä keikkaa. Ja videosta tuli hirveen pitkin, pitäis 2 keikkaa, niin 6 tuntia pitäisi pelata. Ei se mitään järkeä. Mä aloittaisin 3 tekemään videoita, mä olisin 9 tehnyt vielä valmiiksi sen video, niin sitten aamulla 9 olisi tonne, niin video latautunut YouTubeen ja ei olisi mitään järkeä semmosessa. Taas kun tulli. Ihan täällä Ranskassa on tulleja. Tää on ihan sikana näitä tulleja. No, mut hei, sehän on ihan hyvä asia. Hyvä asia, saadaan tiet pidettyä kunnossa ja näillä euron kolikoilla, mitä me heitellään tänne. Ja lipuke pitää varmaan taas tallessa. Mä en tiedä, mitä 28 € tuli maksettu. Aijaa. Mut minnekäs se lipukes? Mitenkäs mä saanut lipuketta? Mä haluun lipukkeen sen Mä maksoin 28 € ihan turhaan. Mä sain jonkun tommosen kyltin. Eiku ton portin auki. Et, ja jos mä olisin voinut vetää sitä läpikin vaan joku oikeassa elämässä, mutta mä sitten vetää läpi. Varsinkin rekalla. Niinku, mä en olisi mitään lipuketta, millä vois leikkiä. Vois niinku kastaa sen johonkin dippiin sen lipukkeen, että se menisi likaiseksi. Sitten se olisi hirveästi päähavaiva, että niin se saa puhtaaksi, kun se ei pitäisi näkyä se viivakoodi, että se pystyisi lukemaan sen lipukkeen. Mutta en tiedä. Ah, nyt pitää kääntyäkin jo. Selvä. 9 kilsaa enää matkaa jäljellä. Eli tästä näin vaan. Asiakkaamme odottaa toimituksessa puhua todella pian. Taas muuten musiikki päälle. Sen piti olla 9 minuuttia sitten muuten perillä. Oops. Joo, no tultiin pikkasen myöhässä, ei voi mitään. Se on... Siihen tuli nyt se myöhästymisrangaistus, mutta ei voi... Se on... Myöhästyminen on... Se ei ole synti. Myöhästyminen on hieno asia, koska... Me ollaan muodikkaasti se puoli vuotta myöhässä.
Tai siis puoli tuntia myöhässä. Puoli vuotta. Hei, mikä tää biisi on? Ei kukaan pistä biisiä päälle, kun tulee kiire. Se on ihan ensimmäinen idea, että pitää kerätä perille, eikä mikään biisi soimaan radiosta. Tää on niinku ainut kerta, kun tää käyttää tätä sen hienoa radioa, mistä voisi kuunnella cheekkiä, eikä mitään tämmöstä teknomusiikkiä, mitään dubsteppia. Ihme jätkä tää meidän tyyppuulettaja tässä. No, mut siitä vaan sitten mennään tonne perille ja mennään nukkumaan, koska meillä on väsymys iskeä pian. Toivottavasti nyt ei kyllä mitään parkkeerata ruveta, koska mä otan tämän perillettävä. Ei me olla ku hei, mä annan se kymmenmissä myös, muodekkaista kymmenmissä myös. Mennään tähän väliin näin. Kiitos. Se on vielä joku pommi, tyydyttävä. Ai jaa. No, 4 tonnia tuli jotenkin. Hyvä. Selvä. Eli nyt sitten vaan noin. Kiva, kiva. Meillä on nyt pikkasen paljon vähemmän rahaa kuin viimeksi, kun aloitettiin, mutta tänne niin... Mennään vähän tuo ajan vielä ja tänne niin... Mennään nukkumaan nopeasti. Että tuossa on toi... Mennäänkin halpaan nukkua paikkaa tällä kertaa, kun se hotellit on niin kalliita. Ei ne oikeasti kyllä maksaa mitään. Mennään vaan pihalle ja törkeästi nukkumaan siellä. Ei mitään, me tultiin vaan nukkumaan tähän. Vähän väsyttävä ramas. Tästä näin, opsit, noin. Mennäänkin bussi paikalle nukkumaan, ei voi mitään. Missä täällä voi mennä nukkumaan? Minne? Tähänkö? Voiko tähän mennä nukkumaan? Hä? Eikö? Ei. Minne tässä voi mennä nukkumaan? Tästä lukee, että tuossa on niinku sleepy. Tuossa on tommonen sängynkuva. Ja tämä meidän mieskin on ihan väsynyt, että rupeaa huokailemaan, tai siis huahtelemaan. Miten se sanotaan? Huokailemaan. Haukotteleva, niin. On minäkin yksi. Ei täällä vaan näköjään pysty nukkumaan. No, mennään sitten jonnekin muualle. Mennään sitten tonne vaikka. Ihan ihme touhua. Mennään nyt nopeasti vaan tästä. Mulla on kiire. Mä haluun mennä editoimaan tämän video. Tästä tulee 45 minuuttia pitkä video. Ihan kamala pitkä video. Tuli tästä oikein hävettää taas. Nyt töt. Haloo. Mulla on väsymys. Mä haluaisin päästä ohi, please. Päästäkee, mä kerron. Oi, tuli kolari vähän. Ei voi mitään. Ei tullut kahta kolaria. Punaisia päämin, ei voi mitään. Sinne meni tonni. Mä haluun mennä nukkumaan vaan. Se on ainut asia, mitä mä haluun tehdä, tietsä. Mä haluun mennä nukkumaan. Onko se liikaa pyydetty, että mä pääsin nukkumaan? Tää on tämmöstä hirveästä ratin väätämistä tää koko peli. Ei tässä... No niin, sit tuli vaurio, kiitos. Jonkun toisen. Ei tästäkään pääse nukkumaan minnekään. Ei tässä on mitään järkeä, ei pysty nukkumaan missä. Tuossa on tommosia sänkyjen kuvia. Pitää mennä sitten varmaan taas hotellin pihalle nukkumaan. Outo homma tämä peli. Kertoo, että tässä voi nukkua ja sitten sinne ei pystykään nukkumaan. Siihen vaan väliin, kahden rekan väliin taas. Voi väärinpäin taas näin. Ja nukku noin. Lepäät ja aamulla aikaisin ylös 7. Noin. Hei! Tää oli tätä Eurotakkiä tältä päivältä. Se oli ihan hävettävän pitkä video, mutta ei tule sitten taas, kun ei saa niitä muut toimia, niin ei voi mitään. Tsikatkaa tosiaan Twitterin, Facebook-sivut Espor3:lta. Tilatkaa kanavasti, mitä siellä on, tykkäilkää ja kommentoikaa. Otetaanko me rahat siitä ensi kerralla, että saataisiin vähän toi balanssi paremmaksi. Ja ei sitten varmaan muuta tästä sitten, että ensi kerralla, niin millä Espor3, moi moi!